voit sä opettaa mulle jotain? Voinko mä päästä painimaan? Miltä se tuntui olla tuolla lentelemässä? Se oli kauhean kivaa. Se on myös aika villiä ja se vaan fiu! Oli jännittävää. Ja oli ihan just niin hienoa, mitä mä ajattelin, että se olisi lentää kuin lintu taivaalla. Oliko lovea? Oli lovea, vähän oli, ei liikaa. Miltä tuntui tarrata niihin käsivarsiin? Ihan ok. Ei kiinnosta. Oliko turvallinen olo? Oli, yllättävän turvallinen. Joo. Tätä lisää.